Morjesta Tauko paikalta. Niin, piti kertoa siitä lähdön ongelmasta. Kävi nimittäin silleen, että samalla hetkellä kun lähettiin, mä laitoin navin päälle, niin se meni johonkin shutdown loopiin. Tuli vaan semmonen shutdown ikoni siihen, mikä ei lähtenyt millään pois. Ja no sitten, ei siinä mitään painelemaan nappeja ja mistä ei tapahdu mitään. Ja kaikki katosi siitä ja ihmettelin sitä 10 minuuttia ja ajattelin, että no nyt pitää kyllä lähteä liikkeelle, että mä voin katsoa vaikka kännykästä sitten sitä reittiä. Reittiä ja mennä ja sitten ensimmäisellä taukopaikalla yrittää selvittää se naviongelma. Ja no, siinähän tuli sitten sellaista sekoilua kanssa, että auto tulee pieni tauko. Niin, siinä oli jotain siltoja ilmeisesti remontin takia kiinni. Ja jouduin lopulta sitten kiertää sieltä pohjoisen kautta. En tiedä mistä muut meni, mutta itse meni sieltä. Ja koko ajan piti pysähdellä ja katsoa sitä Garminin-appia ja sitten vaihtaa Google Mapsiin. Ja tollaista sekoilua se oli. Nyt ajaa kyllä traktori melkein päälle. Joo, mutta ei siinä mitään. Sitten se oli joku pidempi pätkä Särkijärven tie tai joku tällainen, mikä menee tuonne Punkaharjulle. Mikä se on? Niin se oli aika synkkää kyllä yksi ajella pimeässä ja koko ajan pysähdellä ja katsoa. No okei, siinä ei kyllä tarvinnut sitä reittiä katsoa niin hirveästi, kun sehän menee vaan suoraan perille niin sanotusti. Mutta se oli vaan jotenkin niin tylsää ja puuduttavaa. Ja sitten kun sulla ei ole navitietoja siinä, sä et tiedä miten nopeasti ajat, pitäisikö ajaa nopeampaa, hitaampaa. Sitten jossain vaiheessa rupesin katselemaan niitä tiekylttejä, että okei, no nyt mennään toi seuraava pätkä, 12 kilsaa, ja sitten mä pysähdyn syömään jotain. Ja no eihän siellä tietenkään keskellä pimeydessä ollut yhtä katulampua, ja sä ajattelin, että no mennään seuraavan kyltin kohdalle, siellä on varmaan joku katuvalo ja mennään sen juureen sitten syömään jotain. Ja no ei sielläkään ollut mitään pimeyttä vaan. No tälleen se jatkuu ja sitten se syöminen jäi ja juominen jäi siinä. Alkoi olla väsymystä päällä ja pääsin sitten kuitenkin Punkaharjulle. Ja mitäpäs siinä muuta? Mitäpä siinä muuta oikeastaan oli? Joo, no sit oli sellainen, katteli lähdössä, että kaikki laittaa noin kenkäsuojat samoin tein ja ajattelit, että en kyllä laita, että heti on ihan hiessä sukat ja tollaset puolimerino villaset, niin ne sitten pysyykin hetken aikaa siellä lillumassa jalat. Niin, ajattelin, että laitan se siinä tänne niin 10 maissa, sit kun alkaa tulla viileempiä. No sitten siellä pimeydessä, niin ei sitä vaan viittinyt pysähtyä ja ruveta niitä vänkäämään jalkoihin. Kun ajattelin koko ajan, että no ei tässä kuin se 12 ja mitähän sinne Punkaharjulle nyt on. Varmaan ihan hetken päästä on siellä ja no ei se vaan jatkuu. Ja sitten alkoi mennä tuntokin varpaista toisesta ja ajattelin, että no joo, pitää kävellään pikkasen, että ne palautuu sitten lämmöt varpaisiin. No näin tapahtui ja mä teen sitten sen varmaan 10 kertaa. Loppupeleissä. Ja joka kerta, kun menee 2 minuuttia siinä, niin se on 20 minuuttia menetettyä aikaa ihan turhaan. Ja siinä alkusäädössä meni semmoinen 20 minuuttia, 1,5 tuntia kanssa. Et tunti heti aikaa menetetty. Se oli vähän huonosti vedetty. Ja sitten se kostautui se huono energia tuossa. Kun pääsin tänne Tohmajärvelle, niin kyllä jotenkin tuntui, että en ole näin raskaata kilometrejä kyllä alle 200 ajanut aiemmin. Nykäsin tuon teltan pystyyn, että kokeillaan että yleensä en saa helposti unta, mutta samoin tein kun meni selälle, niin alkoi lyhyt filmejä pyöriä. Se oli hyvä, ja sen jälkeen kävin jossain kebab-mestassa syömässä, ja sen jälkeen
energiatasot kyllä palasi aika hyvin. Että. Mutta tässä olisi nyt matka ajettu joku 185, mitähän olisi vasta. Että tänään ehdoton minimi joku 2,5 pitäisi olla. Mutta tota, katsotaan jaksamisen mukaan. Että. Tällainen pikkupäivitys tässä vaiheessa. Palataan taas tuonnempana.